mäkivetoja, paloheinä. Millä sykkel meet? Ei ole Vantaa onneksi. Mutta veikkaisin, että kysy tuolla ylhäällä 168 on. 168. Mulla on nyt leposyke 106, veikkaan mulla on 171. Mulla on 15 kiloa kevyesti polkutyötä. Tää painaa 18 kiloa, mitä on kaikkia romuuteja laukussa. No niin, nyt tulee! Pito. Hyvin joustaa tuo rengi. No. 150. Nyt tulee. Ei ollut paha ollenkaan. 173. Hyvä pito, hyvä eto. Hyvä pito.